Onko sulla jalka kipsissä tai joku muu mahdollinen jalkavaiva, minkä takia keho tulee käytetty tosi toispuoleisesti ja sitten oikein mietit, että miten saisi nyt tämän kipsin ajan pidettyä kropan auki ja suorassa. Tämä klippi, minkä sä tulet nyt näkemään, on tuosta videovastaanotolta, minkä mä pidin mun eroimesta.fi asiakkaille. Ja meillä on erittäin mielenkiintoinen keissi, missä oli viulisti, jolla oli jalkakipsissä. Ja tässä saat pari hyvää vinkkiä siihen, voit heti nyt kokeilla, että miten sä saat pidettyä kropan, niin kun, saat sen kiertyneen kropan avattua, ja miten voit saada jopa niin kun, treenattua niin sanotusti sitä kipsattua jalkaa. Tsekkaapa tämä klippi. Moi. Morjes. Hei, mulla on tämmöinen kysymys, kun mulla on jalka murtunut ja paketissa. Joo. Niin tämä on aika spesifi tilanne, mutta siis huomaa, että kun koko ajan, se on nyt pari viikkoa ollut, niin koko ajan kun käyttää pelkästään tätä yläkroppaa ja sitten toista jalkaa, niin tuntuu, että selkä lähtee kiertymään niin kuin rullalle. Et minkälaisia liikkeitä pitäisi tai voisi tehdä, että saisi niin kuin ylläpidettyä sitä kehon tasapainoa niin kuin tässä kohtaa ja että se ei ole sitten ihan hirveä se siirtymä siinä vaiheessa, kun se on taas toisen jalan käyttöön. Joo. Onko se niin kuin kumpi jalka paketissa? Vasen. Vasen. Ja onko se niinku, kuinka, niinku, onko se nilkka vai mikä siellä niinku on paketissa? Ei, kun jalkapöydästä on murtunut muutama luu, niin se on, niinku, se on nyt ollut pari viikkoa ja sitten vielä toiset ainakin pitäisi olla. Okei. Okay. Kuvaileeksi hiukan tarkemmin, että miltä tavalla sinulle tuntuu niinku kroppa kiertymään? No, mä viulisti. Mm. Mä joudun soittaa aika paljon niinku tämmöisessä asennossa. Okay. Ja sitten on just toi viulun puolen jalka. Ja nyt sitten, kun mä istualtaan soitin, niin mun piti pitää sitä jalkaa ylhäällä. Se jalka soitti yhteen suuntaan ja sitten mä olin vähän niin kuin vinksellaan toiseen suuntaan. Se varmaan vielä lisäsi sitä niin kuin kokonaisuuskomboa. Mutta niin kuin just tämä yläselkä ja niska ja kaikki. Ja tietenkin tulee paljon nyt oltua paikallaan, kun normaalisti mä liikun. Niin vähän just vaan sitä, että minkälaisia liikkeitä voisi tehdä. Että ei ole semmoinen korkkiruuvitunnelma. Joo. Tämä on, jokainen voi vaikka kokeilla nyt silleen, että jos niinku laitat ihan vaan kädet tähän, näin kuvittelet tekeväsi jotain, niin mulla ainakin heti niinku tulee semmoinen, että koko selkä kääntyy. Niinku. Ja mä voin kuvitella, että jos tätä tekee paljon, niin aikamoiset puolierot varmaan tuot löytyy. Vasen puoli hartiasta on vähän koholla täällä näin. Sitten taas oikea käsi kiertyy tänne eteen, jolloin niinku voi olla, että tulee jotain oiretta vaikka tänne taakse. Tämä on jännittynyt ja sitten tuo selkä on hyvin toispuoleisessa asennossa. Ja jos nyt niin kun lähdetään et miettimään, että on niin kun joku harrastus tai juttu tai töissä on joku tietty liike, mikä tulee toispuoleisesti, niin paras mahdollinen mikä juttu on imitoida samantyyppinen liike, mutta toiseen suuntaan. Ja tehdä sitten vaikka harjoituksissa ekstra sen toiselle puolelle, että saa niin kun myös sitä toista puolta treenattua. Eli se voi nyt yksinkertaisesti olla vaikka sanotaan, että jos pelaat tennistä ja sä aina hakkaat oikealla kädellä, niin teet samanlaisen niin kuin liikkeen vaikka kuminauhan kanssa toisella puolella, niin se treeneissä tulee vähän tasapainoa. Ja nyt viulistella se voi olla sitten, että okei, no otetaan tälle puolelle, ja jos sulla on kuminauha, niin se voi olla, että sä vedät tuota kuminauha kiinni jonnekin pöydän jalkaan tai johonkin sohvaalle, ja teet vaan tämmöistä liikettä. Tai kierrät tuolta, saat sinne toiseen suuntaan. Kannattaa molemmat tehdä, mutta sitten voit tehdä vähän ekstraa sinne heikomaan puolelle, että saat niin kuin sitä parannettua. Koska se, mitä sä tarvit, on se aktiivinen liike, jos sulla tulee niin paljon tänne toisen puolelle, että pelkkä venyttäminen ei vahvista sitä vastapuolta. Mitä paremmin sulla on molemmat puolet kondiksessa, niin sitä paremmin sä jaksat olla siinä epätasapainoisessa asennossa. Täytyy sen verran sanoa, että toi asento on, niin kuin mä oon ammattiviulisti, niin sitä on mietitty niin kuin paljon, ja molemmat hartiat on rentona, ja niin kuin, että se on silleen hiottu kohdalleen, mutta nyt kun tämä jalka on pois käytöstä, niin se jotenkin niin kuin sotkee sen. Joo. Sitten kollega sanoo, että painon siirrosta kannattaisi pitää huolta, että sitten just kun nyt on niin kuin pitkään varonnut sitä toista jalkaa, niin sitten se jotenkin niin kuin kiertää selkärangan ja lantion ja kaikki niin kuin silleen vastaan tai jollekin muulle rusetille. Joo. Ja toi on niin kuin varmasti just se, että sullakin, että siinä niin kuin sun soittoasennossa esimerkiksi, niin se tuki ja se kaikki asento lähtee jaloista asti. Ja nyt jos sit sä et pystykään tukea sen toiseen jalkaan, niin sit se onkin niin kuin, että puolet toista tai niin kokonaan vaikka niin tuki lähtenyt pois. Mutta sitten mitä voit tehdä, mä voin näyttää tuossa lattialla yksi liike, kun miettii nyt semmoisia, mitkä ei niin kuormita sitä jalkaa. Niin katsotaan, miten se saa. Noin.
Eli jos mä mietin sille, että miten saataisiin se etenkin niin kuin alaselkään, alaselän puolelle se hyvä kiertoaktiivinen liike avattuu molempia puolia, niin lattia menet vakaamaan, polvet 90 kulmaan, käsillä tukeinen lattia, mä pidän vähän pään ylhäällä, että mä näen tuonne, mutta mielellään pääpäärentönä avalla. Ja sitten lähden hitaasti kiertämään koko paketti lattia kohden, niin että kädet pysyvät yhtään lattis kiinni. Ja jos se ei pääse lattiaan, niin ei mitään, me siihen asti niin pääset toisen puolelle. Ja pääasiassa, että se on hidas kontrolloitu liike, että sä et mene niin kuin vauhdilla vaan niin kuin, että tum. Vaan hitaan rauhallisesti, se, että sä harjoitat sitä kontrollia. Lihakset tekee koko ajan töitä, etenkin niissä kaikkein haastavimmissa kohdissa. Ja mukavasti koko alaselkä tuolta kiertää. Yes. Ja sitten jos toinen puoli tuntuu vaikka jäykemmältä tai jollain tavalla heikommalta, niin sitten voit tehdä sen, että teet 12 sille puolelle ja sitten yhden paremmalle puolelle. Eli silleen, että hiukan treenataan ja tehdään hiukan enemmän toistoa sille heikommalle puolelle. Toi hyvä niin kuin perus niin kuin rangan kierto jotenkin siinä niin kuin rangan alaosaan. Mutta sitten yksi, mikä tulee mieleen tuosta, kun nyt sulla se toinen jalka on niin kuin vähän pois pelistä, ja mikä helposti kanssa tulee se, että kun sä paljon käytät sitä toista jalkaa, ja sitten meillä on se, että lantiosta lonkista pitäisi tulla tämä liike, tätä kiertoa. Niin sitten voi ollakin se, että sä oot niinku ehkä jollain tavalla lukossa täällä toisessa asennossa, sulla on paino siellä oikealla jalalla, ja sä vältät sen vasemman jalan käyttämistä, ja sitten sulla on niinku koko lantio on pinksalla, ja sitten on silleen, että ei tämä toimi. Niin, katsotaan tuosta vaikka tuolilla tehtynä. Tämä on nyt semmoinen, mitä mä heitän niin kuin semmoisen veikkauksen, mitä mä voisin kuvitella, että mitä jumia sulla on ehkä kertynyt sinne, niin mikä siihen voisi jeesata. Voit sitten kertoa, että niin kuin, tuntuuko niin kuin osuvan kohdilleen. Tähän mennessä ainakin, kyllä. Joo. Ehkä istuu vaikka tuolilla, 90 kulma tuo polvissa, ja sitten lähdet tekemään sille, että työnnät niin kuin oikean polven pois, niin kuin poispäin susta ja vasenta itseäsi. Eli tämä pitäisi tuntua lähentäessä mukava ehkä jännitys, puristus voi vaikka tulla pieni krampin tunne. Ja sitten pidä siellä ainakin yhden hengityssyklin verran. Ja sitten toiseen suuntaan. Ja minulla on nyt tämmöinen pyörivä toimistotuoli, mikä vähän liikkuu tuossa alla. Mutta tämä asia, mitä huomaatte, on tämä liike, mitä tuo lantio tekee. Vai että mukavasti lähentää tuolta aktivoitua. Ja huomaat myös, että siellä pakaralihakset, mitä nyt tulee mukaan. Ja pyrit viemään se liikkeen niin pitkälle, kun pystyt, pito siellä joku aikaa ja takaisin toiseen suuntaan. Ja vaikka uloshengitys tänne näin. Ja sitten palautetaan perusasentoa sieltä toiselle. Ai että, tekeepä kutaa tuonne ihan nivusiasti. Yes. Sitten sama, vaikka vähän seisaltaan. Niin, sitten voi laittaa polvet koukkuun. Katsotaan nyt semmoinen kulma, että te näette mun jalat tuosta. Vähän polvet koukkuun. Lähtee saman jutun tekemään niin, että toinen polvi menee eteenpäin, toinen taaksepäin ja niin, että se liike tulee lantiosta. Eli esimerkiksi kun mä vedän oikean polven taakse, täällä vähentää jännittyy, se vetää tuosta noin taaksepäin, työnnän polve eteenpäin, tuntuu täälläkin mukavasti ja toiseen suuntaan. Ja vähän semmoinen ajatus, että vedetään tuo lantio taakse. Fum. Niin taakse kuin vaan saadaan. Ja sitten täytyy se toinen polvi viedä mahdollisimman paljon eteenpäin, että saadaan se maksimaalinen kierto. Ja tämä on hyvä huomata sille, että
jos mietitte vaikka kävelyä tai juoksua, niin tämähän on se, mitä meillä tapahtuu täällä lantiossa. Tämä voi olla ihan niin kuin mielenkiintoinen testata, että miltä käveleminen tai juokseminen tuntuu sen jälkeen, kun on tätä liikerataa vähän treenailu ja availu. Jos huomaat, että joku paikka kiristää, joku paikka vaikka lihaksen kramppaa, niin voit välissä vaikka hieron putkiruvulla tai pallolla sen läpi ja kokeilla uudelleen, että josko se liike sujuu helpommin, kuin vaikka jumiset pakaralihakset sieltä saanut auki. Mitäs tuntemuksia tuosta liikkeestä tuli? Tuliko jotain ahailemuksia tai muuta, tai outoja krampin tunteita tai muuta tämmöistä? No joo, tuli. Mä testasin ihan siis tässä suorilla jaloilla sängyllä istuessa, niin siis mulla rupesi veri kiertää tuolla kipsijalan varpaissa. Varmasti ihan paikalla, että just tämä kipsattu jalka, niin sinne päin kun venyttää, niin se ottaa tosi tiukalle. Mutta heti huomaa tuolla niin kuin varpaissa asti, että se joku se nyt oli kunnan välissä. Jep. Ja tässä on niin kuin just se hyvä kanssa, että vaikka sulla niin kuin on silleen, että sä et nyt käytä sitä jalkaa, niin se ei tarkoita, että se pystyisi liikuttamaan niitä kudoksia, koska kaikki on yhteydessä kaikkea. Se voi olla se, mitä sä teet ylempänä kropassa, liikuttaa kuitenkin niitä koko kalvoketjuja ja sitä kautta sinne jalkaankin saadaan vähän liikettä, aineenvaihduntaa, prepattua. Sitten on tästä, että jos sulla koko jalka, kun se on niin kuin epätasaisesti käytössä, sulla on niin kuin paikat tosi tukossa, niin se voi olla se, että se blokkaa sitä aineenvaihduntaa sinne jalkaan. Ja mitä se tarvii silloin, kun se on parantumassa? No se tarvii aineenvaihduntaa, sen takia yleensä turvottaa, jos meillä on joku loukkaantuminen tai muussa turvotuksessa. Siellä on hirveästi aineenvaihduntaa, kroppa lähettää sinne ravintoaineita ja kaikkea muuta ja tämmöistä näin. Niin se voi olla sitä paranemistakin niin kuin edistää aika paljon, että kun sä saat sinne jotain aineenvaihduntaa ja saatte paikat sieltä niin kuin jalasta aukeamaan, jotka nyt on vaikka vetänyt viimeisen parin viikon aikana tukkoon, niin voi ehkä se, niin kuin, no en tiedä huomaako sitä silleen parantumisessa, niin mitä sitä pystyy mittaamaan tai muuta, mutta jos ei muuta, niin voi alkaa niin kuin huomaamaan, että se niin kuin tuntuu se jalka paremmalta, vaikka sitä ei varsinaisesti jalkaa itsessään ei ole liikuttanut tai treenannut. Se voi olla, että huomaat, että se on niin kuin paremmassa kondiksessa sitten. Mitä tykkäsit tästä klipistä? Oliko siitä sulle hyötyä? Nimittäin, jos haluat saada lisää näitä hyviä kehonhuoltovinkkejä, ehkä päästä kysymään muilta kysymyksiä, saada vaikka henkilöt vastauksia, niin kikkaappa tuosta tilaa-nappi tämän videon alapuolelta, tuu erojumeista.fi-kanavan tilaajaksi, niin päästä tekemään lisää tämmöistä hyvää matskua. Palaillaan seuraavalla videolla.